Oikein muikean mahtavaa torstaita. Pitkästä aikaa ollaan Throwbackin asioilla liikenteessä. Nimittäin lauantaina legendaarisen Reijo Leppäsen pelipaita nousee tänne Gatorade Centerin kattoon. Ja peli numero 15 jäädytään. Ja TPS:n kaikkien aikojen pistemies on tosiaan Reijo Leppänen. Ja täytyy vähän luntata, että 616 ottelussa pisteitä on tullut yhteensä 730. Ja maaleja 356 ja syöttöjä 374, ei sentään ihan 700. Ja hän on siis liigan sarjataulu, tai siis liigan tehotilasto on kaikkien aikojen neljäs. Nyt on todella kovasta miehestä kyse ja tosiaan hän on lauantain juhlakalu. Mitäs me tänään katsotaan? No, koska nyt kävi niin onnellisesti tässä vähän aikaa takaperin tosiaan, niin kuin tarvittiin sitä jossain sanoakin, että saatiin tämmöinen oikein hinnolla ja melkoisen arvokkaita kasetteja sisältäen TPS-historiaa, niin siinä kun olen katselemaan vuosilukuja, että herra jestas sentään, Pärre Leppäsen paidatus tulee, meillähän on hänen pelikuvaansa oikein mukavasti tarjolla. Joten mulla oli oikeastaan kaksi kriteeriä. Mä halusin saada sellaisen pelin tähän näytteelle, joka ensinnäkin on hyvä peli, toisekseen, jonka kuvanlaatu olisi kokonaisuudessaan aika kohtuullinen, koska totta kai kun ajatellaan, että mennään 80-luvun alkupuolelle, niin nehän on, nauhat on herra jumala vanhempia kuin minä, niin se on syytäkin olla siinä kohtaa pikkasen vouvausta siinä kuvassa, mutta kuitenkin, niin löytyi sellainen, siinä on ehkä pikkasen niin kuin huomaa sitä nauhan ikää, mutta toivottavasti se ei kenenkään mieltä tässä olla kaihertaa, muu ainakin katoin matsin ihan sujuvasti läpi, ja totta kai sitten haluan sellaisen, missä meidän lauantain kunnioitettu pelaajamme pääsee sitten myös esille oikein kunnolla. Eli tässä nähdään, kuinka numero 15 verkko oikein vinguttikaan nimittäin. Mun mielestä tässä on hieno hetki sikäli käsillä, että päästään tämä peli julkaisemaan. Innostuin tästä, koska siis ajattelin, että katsojana varmasti on myös teitä, jotka olitte ehkä silloin paikalla kupittaalla, tai ylipäätään muistatte Reijo Leppäsen hyvin, niin pääsitte verestään muistoa. Ja sitten mun ikäpolvella mä olin 2-vuotias, kun Pärre on pelannut viimeisen pelissä Tepsin paidassa, niin mä oon nähnyt hänen pelaamistaan vasta nyt näiden nauhojen ansiosta, niin halusin ehdottomasti niin kuin löytää sen oikeastaan niin kuin parhaan mahdollisen, mikä sitten niin kuin esittelisi Reijo Leppäsen myös mun ikäpolven yleisölle ja vielä nuoremmillekin, että millainen kaveri tämä nyt oikeasti on sitten, että kenen paita tänne kattoon hilataan. Mä olin ennen jo ennen kuin olin nämä nähnyt, piti sanomani, niin olin sitä mieltä, että kyllä niin kuin numero 15 tuonne kattoon kuuluu. Mä oon todella, todella iloinen Reijo Leppäsen puolesta, että hän saa sen paitansa tuonne kattoon. Hän sen todella ansaitsee. Niin kuin sä luit nuo luvut tuossa, ne ei jätä mitään selittelyjen varaa. Aina mikä oikeastaan harmi, että hän nyt voitti sitten vaan sen yhden Suomen mestaruuden. Toki mitaleja tuli aika paljon, mutta et moni unohtaa sen, että 76-89, jolloin näiden mestaruuden välillä oli 13 vuotta, niin Tepsi oli kuitenkin erittäin menestyvä joukkue. Ja siinä tuli kolme hopeamitalia ja olisiko muuta bronssimitalia siihen päälle. Tepsi oli koko ajan kärkikahdessa, vähän jäi vajaaksi, niin ehkä sen takia monille Reijo Leppänen ei välttämättä ole sitten niin noussut pelaajana sinne arvostukseen, mitä kiistatta kuuluisi. Mutta tässä näkyy sen ajan Tepsiä mun mielestä parhaimmillaan. Joo, 8 mitalihan yhteensä sai ja yksi niistä tosiaan oli mestaruus. Tässä ottelussa vanha kunnon IFK vastustajana. Osaatko yhtään sanoa, mitä me nähdään vastapuolella? No siellä nähdään kyllä sitten taas, jos nähdään Tepsin puolellakin legendoja, niin niitä on kyllä IFK:n puolella. Kerrotaan toki ensiksi Tepsin joukkueesta vähän. Jorma Valtonen muun muassa maalissa, Timo Nummelin, Jouko Narvanmaa, Petteri Lehto, Heikki Leime, Jukka Vilander, Ari Vuori ja tämmöisiä kaikki. Jukka Koskilahti siellä pelaamassa myös. Eli siis aika huikea legendaarinen joukkue Tepsillä on IFK:lta. Eräs Hannu Teemun isä Lassila siellä maalissa. Puolustajina siellä on muun muassa Simo Saarista, Heikki Riihirantaa, vastikään edesmennyt maestro Matti Haagman nähdään myös pyörittäisi peliä, Matti Fors, toinen legendaarinen keskushyökkäjä. Eli kyllä tässä niin kuin aikansa suuret iski yhteen. IFK:han päätyi voittaa tuolla kaudella sitten mestaruuden. Niistä mä oon nyt sanonut, mikä peli on kyseessä. Eli 30.9.82 Kupittaalla torstai-ilta. Kauden 8.2.3 kotiavaus, ei enempää eikä vähempää. Ja täytyy sanoa, että yleisön käyttäytymistä kaikesta, niin kun, ainakin mulle ei sellainen olo, että miten ihmeestä on ollut torstai-peli tavallaan. Siis, siinä on niin, kuin niin hieno lataus ja aika upea vuoristorata päästä tässä näkemään on niin kuin maalinkien muodossa. Voi luvata, että verkko muuten heiluu. Ihan huikeata ja varsinkin erittäin hyvän kohtaan tulee, kun tosiaan lauantaina nousee tuo paita kattoon. Ja tähän ottelua ei kannata missään nimessä jättää väliin. Liput nyt äkkiä Ticketmasterista hankkimaan. Ja ehdottomasti kannattaa tulla tänne lauantaina paikan päälle katsomaan tätä hienoa juhlallisuutta. Markku, totta kai säkin oot täällä selostamassa tuolla piippuhyllyllä, niin mitä itse odotat tuolta lauantailta? Kyyneleitä todennäköisesti. Mä uskon, että pala tulee kurkkuun ja kyynelet tulee silmiin. Reijo Leppänen on upea, upea pelaaja, joka tosiaan, niin kuin sanoin, ansaitsee tämän kunnianosoituksen. Tulkaa ihmeessä kunnioittamaan
Reijo Leppästä hänen juhlailtanaan. Ja kuten sanottu, jos ette tiedä kuka on Reijo Leppänen, niin sanon, että tämän matsin jälkeen tiedätte ainakin osan tarinaa ja siihen tarinaan kannattaa tutustua enemmän. Mä veikkaan, että me Jessi kyllä pistetään näitä todisteita lisää ehkä tulevaisuudessakin, koska niitä meinaa riittää. Aivan. Nytten. Kiekko jää.
Eli
tarkkailua pikkumarkkinoin puolella. Tehkää kelaa, alkaa hyvää, että auttaa seisomaan. Autot ovat täynnä, niin ei tehdä saanut sisällä. Kiinnittäkää käyttäjä ja ennen vaikka ja auttaa seisomaan. Ja tämä on kuuma tauta!
24, 25, 26.
Thank you.
Thank you.
tilanteita, 5 kiekkoreita, 4 2. Jokeri Tappara, 3-1. Kärpät Taika, 6-3. Sekä Ässä Lukko, 2-0. Thank you.
Katsomia Ilkka, Katsomia ja Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kaksi minuuttia korkealla. 52-51.
Yeah.
Pitkä vielä jännittyessä. Kekkoa